Kontiolahden Romon kylässä Lempisen luomuomenatilalla eletään tällä hetkellä vuoden kiireisintä aikaa. Mitä kaikkea täällä tehdään? No, tällä hetkellä meillä on menossa tietysti sadon korjuu. Poimitaan itse omenaa myyntiin ja mehustukseen. Itse poimijat käyvät täällä poimimassa tällä hetkellä ja sitten me mehustamme omenaa. Millaiselta syksyn omenasato näin omenatarhurin mielestä näyttää? Keskinkertaiselta sanoisin, että ei, ainakaan meillä nyt se ei ole poikkeuksellisen runsas, mutta ei poikkeuksellisen pienikään. Että hyvin keskinkertaiselta ja mitä nyt mehustajien noita omenajalta on kattonut, niin vähän samanlainen olo on. Että siellä on niin kuin hyvin vaihtelevaa, että joihinkin puihin ei ole tullut mitään ja sitten on joihinkin tullut hyvin runsasta. Milloin sitten on hyvä aika alkaa korjata omenasatoa? No kyllä se on mieluummin ajoissa kuin liian myöhään. Eli siinä vaiheessa, kun siemenet alkaa ruskettua, niin silloin se olisi parasta korjata pois. Että ymmärrän kyllä hyvin kotipihoja, joissa on se ihana kesäomena tai muista mielellään syödään puusta niin pitkään kuin se on syöntikelpoista. Mutta sen jälkeen esimerkiksi mehustuksessa, niin se liian kypsä omena on vähän hankala mehusta ja siitä tulee paljon hedelmälihaa yleensä siihen mehun mukaan ja saantokin on huonompi kuin sillä pikkusen raaimmalla omenalla. No jos joku sitten tuskailee liian omenamäärän kanssa, niin minkälaisia vinkkejä antaisit, että miten sitä omenaa voisi hyödyntää ja jopa niitäkin omenoita, jotka jo tahtovat tippua maahan? No mehustushan on tietysti aina yksi helppo konsti, eikä vie mehuasemallenne ja siellä niistä tehdään tuore mehua tai pastoroitua mehua sitten. Soseet on todella hyvä, niin säilyvät hyvin ja siitä saa iloa koko talveksi. Kuivatus on kanssa hyvä keino, että sillä voi sitä säilyä. Ja tietysti jos ei aivan mahdoton määrä ole, niin kaikki omenaleivonnaiset aina ovat herkullisia, mutta niin se on vaan se ongelma, että ohje todella alkaa, että ota 3 omenaa, että sillä ei kovin suurta satoa saa käytettyä. Tuo omenan oikeanlainen säilytys, monestihan tahtoo olla, että niitä sitten sukulaisille ja ystäville ja työkavereille kuljetetaan muovipusseissa. Mitä mieltä olet tällaisesta säilytysmuodosta? No voihan niitä kuljettaa, mutta ei niitä pidä muovikassissa säilyttää. Ehkä jos omenan haluaa säilyttää, niin se pitää poimia silloin, kun se ei ole liian kypsä. Eli siinä vaiheessa, kun siemenet alkaa ruskettua, poimia se varovasti, niin kuin käsittelisi kananmunaa. Ei saa painella sitä. Ja sitten mielellään laittaa joko pahvilaatikkoon tai tämmöisen ilmavaan korin, jossa on reikiä, että ilma pääsee vaihtumaan viileään ja kuivaan paikkaan sitten suojaan. Tässä on autolastillinen omena mehua lähdössä Ylämyllylle päin. Mitenkä paljon omenaa tänne toit mehustettavaksi? No vaaka taisi näyttää 202 kiloa noille laatikoinne, eli ne laatikot pois, mutta ehkä noin 190-195. Ja mehua tuli kuinka paljon? No arvioisin tuossa on noin 130 litraa täyttä tavaraa. Kuinka paljon omenapuita teidän kotipihassa on, että näin paljon sitä omenaa kertyy? No siellä on olisikohan 15, reilu 10 joka tapauksessa, sanoisin noin 15 siellä on. Osa on kyllä jo tippunut, osa omenoista maahan, mutta suuri osa on tässä nyt pullossa. No mitenkä paljon sinne mielikuvitusta vaaditaan, että kaikki omena tulee hyötykäyttöön? No sanoisinko, että 2-3 tuntia aikaa, että omenahan on hyvin joutuisaa kerätä. Oman tyttäreni kanssa keräsin ne itse asiassa viime sunnuntaina ja silloin soitin saman tien tänne ja varasin ajan. Ja jonkun verran tietysti vaivaa, mutta minusta se palkitsee tämä. Niin on mukava talven mittaa sitten nautiskella. No niin.